No niin, täältä löytyi sitten toinen Juha tämän MediaHubin lisäksi. Mikä sun rooli on täällä Jyväskylän yliopiston fysiikan laitoksella ja kiihdytin laboratoriolla ja miten sä liityt nyt sitten tähän fysiikan tutkimuslaitoksen eli HIPin toimintaan? Mitä kaikkea sä teet siihen nyt tällä hetkellä? No mä oon labra-inssinä täällä kiihdytinlabrassa ja oon mekaniikkasuunnittelijana. Eli suunnittelen kaiken maailman laitteita näille fyysikoille ja tuotetaan sitten niistä kuvat ja tehdään ne tuolla meidän työpajalla, että se on mun päätoimi täällä näin, mutta nyt sitten tähän HIPiin liittyen, niin tämän FAIR-projektin kautta on kanssa siinäkin mekaniikkasuunnittelijana ja suunnitellaan sinne muutamia laitteita sitten, mitä Suomi toimittaa sitten sinne Saksaan. Niin samaa hommaa teen siinäkin, että suunnittelen laitteita ja valmistetaan ne sitten joko täällä meidän pajalla tai sitten jossain muualla, niin samaa hommaa, mutta sinne eri projektiin. Okei, eli tämä FAIR on nyt aika paljon kuluttanut sun aikaa, ja sitten mä oon ymmärtänyt, kun me ollaan yhdessä tehty kanssa näitä hankinta-asioita, että sä oot joutunut niitäkin opiskelemaan tämän mekaniikkasuunnittelun lisäksi. Siinä on tietysti se etuasema, että kun sä oot nyt mekaniikkasuunnittelija, niin nyt sulla on, sä tiedät, että oikeasti mitä tarvitaan, mutta sitten se ehkä olet huomannut sitten, että tämä hankintapuoli on välillä myös vähän haasteellista, ja sitten kun on toiseen maahan vielä menessä niin sitten joudutaan miettimään myös tämmöisiä julkisen rahan juttuja ja muita tällaisia. Tuo tämmöisen oman lisähaasteensa tähän päivittäiseen työhön, että minkälainen kokemus sulla on niistä ollut? No joo, kyllähän tässä aika paljon on saanut hankintoja tehdä, varsinkin tämän FAIRin kanssa, mutta muutenkin kyllä niitä on tullut tehtyä, ja onhan se, pitää olla tarkkana tiettyjä asioiden kanssa, just nimenomaan toimitusehtoja ja laskutusosoitteet, meneekö laskut oikeaan paikkaan ja näin, ja jonkinlaista tarjouskilpailuakin aina pitää silloin tällöin tehdä, että kyllä se on niinku aika iso, sekin vie sitten tietysti työaikaa se hankinta-asia, että niin. Kyllä, kiitos. Se kuulostaa varmaan aika, että sulla on niinku hyvin kaikenlaista, ja tässä ruudulla näkyy, me voidaan näyttää teille sitten tätä ruutukuvaa, niin tässä ruudulla näkyy, että sä vastaat tästä niin kuin ilmeisesti, jos mä oikein ymmärsin, tästä kiihdytin laboratorion niin kuin tästä niin kuin tekniikasta ja siitäkin suunnittelusta, että ainakin jonkinlainen osa, riippuen tietysti aina vähän ajankohdasta, niin sulla kuuluu myös ihan tämän Jyväskylän kiihdytin laboratorion infrastruktuurin ylläpitoon. Ja, joo, vai? Kyllä, että labrassa melkein kaikkea, mitä siellä on tavaraa ja tämmöistä, niin on jollain tavalla siihen sitten mukana ja mitä päivitetään tuonne tutkimusinfraan ja näin, niin aina se yleensä sitten minun tai sitten on tässä muutama muukin, jotka noita saattaa pieniä suunnitelmia sinne tehdä, niin meidän kautta ne menee aina, että sehän tavallaan niin kuin mun toimenkuva täällä on, että tämän tekniikan kanssa on tekemisissä just meidän labrassa, että tämä FAIR on sitten siinä vähän niin kuin ohella kanssa ollut nyt tässä lähivuodet. Okei, joo, siitä FAIRista mä voisin sen verran kysellä, kun mä nyt tästä muutamia muita täällä jutellut, että nyt on se rakennusvaihe siellä, jossa sulla on niin kuin paljon työtä, ja tietysti kun tietää, että semmoinen kiihdytin laboratorio iso, niin kuin CERN tai FAIR tulee olemaan, niin se on vähän niin kuin omakotitalo, joka ei ole koskaan valmis, niin näet se kanssa niin kuin omassa tulevaisuudessa sen, että sen jälkeen kun FAIR saadaan niin kuin alkuvalmistelut, että se on niin kuin pääsee tutkimuskäyttöön, niin jatkuukohan sun työt sitten vielä liittyen siihen, näet sä mitenkään, vai voitko tietää? Niin, no kyllähän se voi jollain tavalla jatkua, riippuu tietysti miten hyvin ne tehdään ne laitteet, että kauan ne kestää siellä tavallaan niin kuin ilman minkäänlaista ihan huoltotoimenpiteitä. Kyllähän niille jotain huoltoa joutuu tekemään, mutta sitten jos menee rikki näitä laitteita, niin varmaan siinä sitten kyllä jatkossakin pikkusen joutuu töitä tekemään, mutta pääasiassahan sen pitäisi päättyä silloin, kun se saadaan käyttöön ja ne kaikki laitteet, mitä me sinne on toimitettu, niin saadaan käyttöön. Siihen saattaa mennä vielä pitkäkin aika, mutta
se jää nähtäväksi, kuinka paljon sitten jälkikäteen joutuu tekemään töitä sinne päin. Joo, ja mä ymmärsin, että sä oot kuitenkin käynyt jo siellä Fairin alueella, ja näetkö sä sitten, että sä joudut niin kuin tässä asennusvaiheessa, kun se nyt etenee tässä lähivuosina, niin käymään siellä vähän useammin? No kyllä mä näkisin, että joo, että nyt ollaan menossa syksyllä ensimmäisiä juttuja niin kuin asentamaan ihan ensimmäistä kertaa niissä merkeissä sinne, että ollaan me käyty siellä kokouksissa ja näin ja tutustuttu paikkoihin, mutta kyllä me ollaan siinä asennustyössäkin sitten mukana lähivuosina, sanotaan näin. Joo, se on varmaan mielenkiintoista lähteä sinne keikalle niin kuin tekemään jotain oikeaa eikä vaan niin kuin istuvaan palaveriin. Niin, kyllähän se on vähän jännittävää. Että. Joo. Hyvä. Kiitoksia Juha tästä näin ja katsotaan nyt miten tämä homma jatkuu, mutta todennäköisesti tässä sullakin menee tämän Fairin kanssa voi olla, että ihan eläkeikää, vaikka olet vielä suht nuori mies. No se jää nähtäväksi tosiaan, että miten menee. Joo. Kiitos. Kiitti.